Ja jotka Suomessa vielä ajattelevat, että olen laiska, kun en ole töissä tai olen rikollinen, kun on niin paljon laskuja ollut maksamatta, voisivat ajatella, että olisi ollut paljon helpompaa, että he olisivat kertoneet tästä ajatuksen luvusta ja niiden repostelemisesta pitkin radioita ja televisioita vuosikausia ilman, että siitä keskustellaan minun kanssani ollenkaan. Tämä on nyt sitten tulos. Minä joka päivä etsin ratkaisua näihin taloudellisiin ongelmiin ja henkilökohtaisiin ongelmiin, missä asun, missä nukun ja syön ja vietän päiväni, kun tuloja ei normaalista työstä voi saada, koska ihmiset pelkäävät sitä että ajatuksia luetaan ja niitä toistetaan pitkin maailmaa tällä lailla. Siihen pitää tulla ratkaisuja. Tällaista ei saa sattua enää toista kertaa, ei suomalaiselle eikä kenellekään muullekaan.